Moi! Tää on mun koulupäivän kuulumisia video. Ajattelin kuvata täällä mun kämpillä tämmösen videon, mitä mulle kuuluu ja tämä on tänään tehnyt ja tällaiset vaatteet mulla on nyt päällä. On kengät. Tämmöset äiti osti mulle. Ja sitten ihan vaan tällainen löysä paita ja huppari. Tuossa roikkuu mun avaimet. Ja sitten tää pipo, mikä mulla on aina päässä. Ja mulla meni koulupäivä tosi hyvin. Että bussilla tulin koulusta tänne asuntolaan ja kävin syömässä. Siellä oli karjalanpaistia ruokana. Mä otin sitä, oli perunamuusia ja sitten otin salaattia tietysti paljon ja leipää. Ja meillähän on perjantaina etäpäivä, joka tarkoittaa siis sitä, että me lähdetään huomenna torstai, niin kotiin. Huomenna mä lähden sillä iltapussilla. Ja mä en tiedä, mitä etätehtäviä meillä siellä nyt on määrätty. Varmaankin näitä kasvin tunnistamisjuttuja on ollut tässä, mitä mäkin on. Viime etätehtävä oli kasvien tunnistamista. Ja varmaan nyt tämä toinenkin on siihen liittyvä. Ja mä voisin vähän näyttää näitä mun avaimia. Tossa on kulkulätkä, millä mä kuljen tuolla ruokalassa. Sitten tossa on äiti ostama tommonen ja sitten kämppäavaimet ja muut avaimet tossa. Ja hyvin meni päivä. Hyvin meni. Joutui sellillä oottelemaan jonkun aikaa meidän kouluautoa. Sitä oottelin. Ja sitten meillä oli äidinkieltä ja englantia ja ruotsia tossa loppupäivä. 3 päästiin pois. Puoli tuntia menee tuossa bussimatkassa, mikä me mennään, ja mun piti ladata toi bussikortti. Ja hyvin on mennyt päivä, tää koulupäivä täällä, että huomenna kotiin sitten. Joo, ja tässä on tää mun opiskelija-soluasunto. Tää on vaan tämmönen pienehkö on. Mutta eipä sinä sen kummempia, että me nähdään varmaan sitten seuraavalla videolla. Moikka!